Hyvät naiset ja herrat, jälleen kerran Iiro Rantala! Omistaja. Tuntikin makaa keskellä lavaa. Mitä ihmettä, loppuko siltä työaika vai mitä? Give me all you have.
sanoa, että kesätaisteluihin tämä karva on aivan liian kuuma. Minä seuraisin tätä warlordia vaikka maailman ääriin. Tämän päivän päättää! Battle! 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 Vasemmassa takataskussa yllätys. Nakit jo lavalla. Tämä on joka pojan unelma. Toivottavasti ne ovat niitä vähärasvaisia nakkeja.
Melodika, tuhannen palasin. Tämä on ollut unelmani jo lapsesta asti. Tämä on ihan niin kuin joka päivästä. Jengi huutaa siellä kädet pystyssä. Oli vähän tämmönen aamukeikka. Jatsis on se niinku se. Niin. Hirveet liputusta. Se on kova, jos se nousee. Niin joo, siellä. Nimenomaan. Siinä sä voit ottaa nyt pyro, joka on sitä jatsishow jollain klubilla. Se voisi joo. Tunteet paukkoja. Niin. Kahvia. Se on se pyron se viimeinen, se klubin viimeinen juttu. Mm. Hei, mut oli tosi makeeta. Kiitos tästä. Mä jopa tunsin olevani sankari. Tunsitko? Kyllä mä löysin sen. Tässä möllötän, enkä muuta voi. Kyllä se vaati veronsa. Oli aika kova setti. Ääni meni. Luultavasti maine meni. En tiedä. Mutta sankaruus. Kun edessä paistaa 2000 kaidalokarvaa nyrkki pystyssä, niin kyllä se sankaruus alkaa sieltä jo löytymään. Vellihousultakin. Battle metal on mahtavaa. Täytyy kokeilla battle jazzia. Ainakin oman itsensä kanssa. Privaatisti. Salaa. Kameroilta. Ajatus ei enää kulje. Äänihuulet ovat menneet rikki. Ja suihkusta loppui vesi. Näillä asetuksilla. Kohti vääjäämätöntä tulevaa. Täältä tähän. Seuraavalla kerralla jotain normaalia. Ilosaarirock. Eput. Täältä tullaan.